Erittäin, erittäin hyvää päivää taas kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten pupikossa hiljempaa sen takia, että kun kuvattaessa jo 3.20, se on vähän kirkas toi näyttö, näkyykö se edes? 3.20 kuitenkin on ja mulla on tosi raskas ja kireinen päivä ja mä ajattelin kuvaa videota vielä, joten nyt sit kuvataan tää valaistus. Ehkä kun tykkää tästä, mutta kuitenkin mulla on mitään kuvausvaloa päällä. Tää on niinku pelkästään näyttöjen valot ja sitten on toi nanoleaf-valo tuolla taustalla ja näin. Kokeillaan kuvata 3:lta aamuyöstä video, koska on hyvä otsikko siitä ja tällä. Ja hei, jos on koskaan ollut 3:lta aamuyöstä, pistä tähän videon tykkäys. Tilaa ihmeessä kanava tosta, jos olet vielä uusi täällä. Mutta jo mennään nyt kuitenkin itse asiaan, elikkä tänään tsekataan tavallaan kirottuja kuvia, ai minkä takia. No 3:lta aamuyöstä kirotut kuvat, on aika hyvä kombo sille, että niinku käykö tässä toi mulle sitten video aikana vai ei, niin en mä tiedä, mutta jos musta ei kuulu hetkeen mitään, ei tuu videota ollenkaan tubeen, niin soittakaa 112, okei. Älkää soittako. Enkä mä ihan kunnosta videon jälkeenkin, mutta en sitä koskaan tiedä varmasti. Joka tapauksessa pistetään kuuloket vaan toiseen korvaan totta kai. Otetaan rauhallinen asento, olla vähän hiljempaa, koska ettei naapurit kuule liikaa mitään valituksia. Ja näin, ja päivän klipit, tai oikeastaan tässä tapauksessa kuvat pyörimään tästä näin. Oh no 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 no, kenen idea tää oli? Kuulokkeet on välillä vähän hankalia myöskin, ja tästä ei tiedä mitä tässä tapahtuu enää. Äijä tai rouva, kumpi tää nyt onkaan. Sun kenka on pikkusen huonossa kunnossa, anteeksi nyt vaan, mutta siinä on vissiin pohjaa ollenkaan, et tullut tosta läpi ja nyt on sitten kenkä pohkeessa kiinni. No ei se väärin, ehkä toi on uusi muoti-ilmiö. Tästä en... Nää kuvat todellakin on kirottuja. Tän videon otsikko ei valehdellu. Nää kuvat on 100% kirottuja. Ja mä en tiedä, kauan mä enää kestä näitä kuvia, mutta kokeillaan nyt vielä. Onko joku hevosen ja koiran sekoitus? Mä en tiedä. Tässä voisi kuulostaa paljon, että niin kuin mä en tiedä asioita, koska mitä näihin voi sanoa muuta kuin, että niin kuin mä oon puhtaasti hämilläni. Mulla tulee vaikka paha olo näistä kuvista, koska siis... Tekis mille korottaa ääntä pikkusen enemmän, mutta en mä nyt viitti. En mä nyt viitti, että joku naapuri vaan se kop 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 snipuk. Nyt vähän rauhallisempaa, jooko. Anyway, jatketaan kuvissa. hetkinen, hei hepokatti. 3:lta aamuyöstä tämmösien kuvien katsominen ei kyllä tee hyvää sun mielenterveydelle, eikä kyllä munkaan varmastikka siis. Mikä ruoka-annos tääkin on? Mut se on naamioitu jotenkin näyttämään kengältä, siis pakko myöntää kyllä. Aika hyvää jälkeä tehnyt joku ruokataiteilija. Että tossa on niinku jotain... Tää on niinku hampurilainen, eikö se ole periaatteessa? Siinä on ainakin sämpylät, siellä on joku pihvi, jotain soossia näyttäisi olevan. Sitten mikä tää on? On niinku kengän nauhat, mut mitä ruokaa tää mahtaa olla? Se näyttää tyyli joltain pastalta mun mielestä, mut en usko, että se pastaakaan on, kun kyseessä on kuitenkin ehkä hampurilainen. En mä tiedä. No mut... Hampurilainen kautta kenkä. Okei, tän on pakko olla photoshopattu. 100%. Ei voi olla mahdollista. Tää on aika nerokas jopa sille, että niinku vanhasta vessan pöntöstä tehty tietokoneen koppa. Tässä ehkä teillekin jollekin idea. Jos tykkää vessan pöntöstä ja koneesta paljon, niin hei, miksi yhdistäis niitä tälleen kätevästi? Aika luova ratkaisu ja arvostan peukkua tolle. Tälle sen sijaan ei voi peukkua antaa. Sama kuin ratsastaa jollain... Nää menee ehkä pikkusen pitkälle. Hei, Star Wars taustalla, siitä propsit. Tää vaan näyttää niin väärältä. No, jatketaan, en edes kommentoi sen enempää. Tää nyt on semmoista pikselimössöä muutenkin, että ota tästäkin selvää sitten. Voi hyvää päivää. Voi hei. Tää oli huono idea katsoa näitä. Tää oli todella huono idea katsoa kirottuja kuvia 3:lta aamuyöstä. Sanon vielä kerrattaan 3:lta aamuyöstä, eli korosta vähällistä vielä otsikossa ja thumbnailissa ja kaikissa muissa. Mutta siis kattokaa nyt näitä kuvia. Kaksi tuommoista mallinukkeja roskiksessa suutelemassa. Tämän päivän oudot kuvat alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Ei tää vielä 10 minsaa, niin ei nyt vielä lopetella kuitenkaan missään nimessä. Hei, Minecraft-kissa. Ei paha. Voi sitä lumea tollakin kolata jollain pölynimurilla. Tää näyttää niin väärältä.
Ennen kaikkea kysymys teille. Kumpi tulee leivän päälle ekana, kinkku vai juusto? Pistä kommentteihin vastauksessa. Nimittäin mun vastaus on, että pelkästään kinkku, koska mä en juustoa leipääni laita, koska mä en tykkää juustosta yleisesti, paitsi fetajuusto. Se on parasta ikinä tyyliin, mutta normi tommonen keltainen juusto, jos me tässä on merkkiä, niin no no no, en oo koskaan tykännyt siitä. Hei, käärmeitä. Okei. Mä saan ihan kohta tarpeen. Itseasiassa tää on kaiketi aito kuvakin. Mä oon kai jossain tän nähnytkin, jos en mä ihan väärässä ole. Siinä on niinku sushia, mut se näyttää palotelta koiralta. Niinku katso eka tällaisille, tekee melkein pahaa, mut luojan kiitos kuitenkin. Kyseessä on vain sushi sitten loppujen lopuksi, koska toi vois olla paljon pahempaakin, mut no. Jos se olis, se ei kyllä tuis mun kanavalle ikinä. Mut se on vaan sushia, ei sen pahempaa. Tää sen sijaan jotain paljon pahempaa. Mitä mä edes odot... Kello täynnä jotain. Tässä jotain tyyliin niitä englantilaisia tai niitä papuja, mikä kuuluu englantilaiseen aamiaiseen. Ei näyttänyt herkulta. Hei, kato, meidän ystävämme Shrek päässyt tähän videoon myöskin. No siinä on Coca-Cola-pullo Coca-Cola-koiralla. Tää on jopa aika nerokas silleen, pakko sanoa, että... Mut kysymys vaan kuuluu, mistä näin iso tollanen etiketti on tullut? Että niinku, mistä sanotaan ylipäätään, että on photoshopattu sitten? En mä usko, tää kyllä näyttää aidolta. Tässä on koiran kamera on kierretty tämmönen Coca-Cola-etiketti, mutta mistä on iso on tullut? En mä tiedä, jostain tehtävä, ehkä jollain tilaustyönä tai jotain, että ehkä itse tehty. Ken tietää vastausta tähän? Siinä on kunnon haastattelu menossa taas vaihteeksi. Argentiina, Saksa. Onko tämä finaali kakku 2014 MM-finaali jalkapallossa? Viittaakohan tämä siihen vai johonkin muuhun? En mä tiedä. Mut anyway, aika siisti. Siis hyvää työtä tehty, että niin kun ulko Argentiina, mut kun avaa kaku leikkaa, niin surprise, siellä onkin Saksan lippu sitten yhtäkkiä. Ei ollenkaan hassumman näköinen kieltämättä. Onks toi niinku joku banaaninokka vai mitä? Tämä on taas nähnyt jossain. Tää on ihan aito kuva, kai. En mä tästä tiedä, mutta tää edellinen, mutta se on vaan erittäin outo. No joo, itseasiassa aikamoinen sattuma. Mut siis näistä, mä en tiedä, onks nää kaikki photoshopattu tyyliin vai mitä. Come on. Kissa ja etana. Mikä se on parempi kombinaatio? Rakas poliisi sitä tuonut maitotölkkeä tai jotain, mitä sillä on mehukattia kädessä silleen. Teet puuttu mehua, joten poliisi hoitaa, ei kai siinä sitten. En valittaisi, jos poliisi tos mulle maitoa tai mehukattia tai mitä tahansa juotavaa. Olis muuta aika siistiä, eikö vain? Ja miten sitten karhu taksissa, se jos joku vasta siistiä onkin. Nalle Puh, joka sai hepulin. Ja sitten on naapuri Villekin päässyt kuvaan. Moro Ville! Kiva, että tulit katsoa mun videota, tai en mä tiedä, ainakin päädyt mun videolle. Oletpa se tänään erikoisella päällä, mutta toisaalta Ville on Ville, vaikka voissa paistaisi. Siis tää sama musiikki on koko tän videon ajan. Tää on vähän niinku älä tule hulluksesta, ja musta tuntuu, että mä feilan tää aika pahasti. Koska tää kaikin puolin tekee mun olon niin oudoksi, eikä millään hyvällä tavalla. Voi pikku kissaa. Nyt. Ja koiraa. Kroksit päähineenä. No hei, kroksit rokkaa. Kroksit toimii vähän kaikkeena. Päähineenä, patalappuna, jalkineina. Ihan minä tahansa, mitä te haluatte. Mutta kissat ei ole kyllä kovin onnellisia tässä videossa. Toki en mä ihmettele, mä kais onnellinen, kun katsoisin tällaisia kuvia. Enkä tällä hetkellä... tällä hetkellä varsin niinku hypiriemusta. Mä oon muutenkin niin väsynyt tästä päivästä. Hyvä päättää tää video tämmösiin, tai tää päivä tämmösiin surullisiin kissakuviin. No, kohta tää video on ohi. Ja tää musiikki loppuu. Luojan kiitos. Mutta kun sali tulee myöskin mun uniin nää kuvat ja tää musiikki. Jos ei tuu... Onks toi joku mustekala vai mikä hökkeli? Taas vaihteeks pikselimössöö? Hetkinen, otetaan vähän takapakkia. Mitä siellä tapahtui tossa kuvassa? Tää on koripallokentältä. Onks joku lisko tai krokotiili saapunut kentälle? Ei tämä aito kuva,
Mutta jos on, niin kuvitelkaa tilanne. Te menette yöllä hittelemaan koripalloa jonnekin pikkukentälle. Siellä on muita tyyppejä ollenkaan. On niin kuin rauhassa itse, että siellä niin kuin, joo, tää on kivaa. Katuvalot hohtaa ja vähän valaisee. No sitten saapuukin paikalle krokotiili. Kuumattaisiko pikkusen? Kuumattaisiko? Niinpä. No ollaan onneksi kuitenkin Suomessa, joten tää tuskin tapahtuu täällä, mutta ehkä jossain maailmassa on mahdollista, mutta mä en kyllä tiedä, onko tuo aito kuva, jos yleensä rokotiet on niin huono kuva niin kuin laadultaan, että vaikea sanoa, mikä on totta ja mikä ei, mutta näin niin kuin periaatteessa ehkä jopa mahdollista. Vanhat kunnon teletapit, mutta vaan creepy edition siis. Kattokaa niitä teletappeja. Ottakaa noittakaa samaan kuvaa ja niin kuin noin sun vierellä ja ottaa pikkus olkapäästä kiinni, koska mä en halua. Mä haluan pysyä niin kaukana näistä tyypeistä kuin vaan suinkin mahdollista, koska näin näitä kiiltäitä. Kattokaa niiden silmiä. Kaikkea siis. Tässä olisi kyllä kunnon Halloween puku. Pelottava teletappi. Niin muutenkin ihan pikkusen kriipejä, mutta on niin kuin jo next level teletappi kriipiys. En mä tiedä mitä tuohon enää sanoi. Ja sano ainakin sen, että oli tässä tällä kertaa, että tämmönen kunnon älä tule hulluksi haaste 3:00 aamuyöstä ja felsinko haasteen, niin en mä tiedä. Ala olla kyllä pikkuhiljaa hullu, mutta se ottaa kuitenkin yksi juttu nimittäin. Nauti Activiaa. Ei ole kyllä sponsattu, mutta se on pari tänään päivällä ja Activia lentää sinne niin. Tää oli tosi outo video, mä tiedän sen. Outo aika kuvata video, outo valaistus, outo video, outoja kuvia. Kaikki oli puhtaasti outoa. Mut sitten huolimatta, kun kysymys kuuluu, tiedättekö te, mikä tämä on? Jos tiedät, pistä kommenttia. Tää oli tässä. Jos tykkäsit, pistää videon tykkäys, tilaa kanava, jos et oo vielä tomaatti. Ja ei siinä muuta, siis video siihen asti. Se ois moro.